No niin, ja sitten kotona seuraavalle yleisölle myöskin tervetuloa näihin vuoden 2020 klassisen voimanoston SM-kilpailuihin. Ja tänään tässä ensimmäisessä ja aamukilpailussa meillä aloittavat naiset 47 kiloa. Ja ensimmäisenä nostajana meillä on tänään Le Trang, 80 kiloa rautatangossa hänellä tässä hänen avausjalkakyykyssään. Katsotaan, miten hän tämän avauksen täältä selvittää. Siinä asennon hakua ja siinä saatiin sitten jalat kohdalleen ja noin ainakin käydään syvällä ja kyllä se sieltä tulee nätin näköisesti ja helpon näköisesti, niin kuin avauskyykyn kuuluukin ja kaikin tuomariaan niin hyväksytty suoritus sieltä. Le Trangilla on peli avattuna 80 kilolla, sieltä voisi tuon kellon kenties pysäyttää. Wohan seuraavana nostovuorossa. Hänellä rautatangossa tuossa avausjalkakyykyssä 90 kiloa tänään. Hän nostaa tuossa 57 kiloisten sarjassa. Jaa, mutta siellä on tullutkin muutos. Eli Johanna Enqvist. Johanna Enqvist. Wohan. Pahoittelu, siellä on jonkinlaisia lieviä sekaannuksia tuossa nostojärjestyksessä ja tällä hetkellä juuri itse en pääse sitä seuraamaan. Nyt minulla on näkyvyys tähän nostojärjestykseen, mahtavaa. Elikkä Wohan tosiaan nostovuorossa 90 kiloa, hänellä avauskyykyssä rautaa tangossa. Siellä säädetään vielä teline korkeudet kuntoon Wohanille, jotta hän pääsee sitten tämän avauskyykkynsä sieltä ottamaan. 90 kiloa. Huittisten voimailijoiden nostaja. 90 syntynyt. Noin, sieltä Wohan selvittää painot. Kaikin tuomariani hyväksytty suoritus. Siellä tosiaan 47-kiloisissa Le Trang ja Wohan ovat kaksin kilpasilla. 90 kiloa joka tapauksessa rautaa tangossa ja Johanna Enqvist on sitten vuorossa. Pietarsaaren voimailijoista. Enqvist on myöskin tuolla 57-kiloisissa sitten, siellä on vähän enemmän jo porukkaa sitten tuossa sarjassa, eli siinä on kaiken kaikkiaan 6 nostajaa. Johanna aloittaa 90 kilosta sitten. Ja sieltä helpon näköisesti tulee ylös, mutta katsotaan mitä tuomarit sanovat tuosta noston syvyydestä. 2-1 hyväksytty suoritus, sehän riittää. Haja tuomiolla hyväksyttiin Enqvistin avausjalkakyykky. Herkän näköistä oli kyllä. Ei se ihan hirveästi vastustellut tuo avausrautaa. Seuraavana nostovuorossa sitten Jennina Lamminpohja. Hän on Tampereen voimanostajien kasvattaja. Kyykyllä käsitellään lähestulkoon 2 kertaa omaa painoa ja ihan varmasti sitten noilla myöhemmillä nostokierroksilla mennään sen yli, mutta katsotaan nyt sitten, että mitä tässä ensimmäisessä kyykyssä tapahtuu ja sieltä aika vakuuttavan näköisesti Jennina suorittaa tämän 100 kilon noston. Katsotaan, mitä tuomarit sanovat ja kaikin tuomarien hyväksytty nosto Jenninalle. Sieltä 3 valkoista lamppua syttyy. Ja homma jatkuu sitten Tuulia Viljasella.
Tulia Viljasen aloituspainona tänään 105 kiloa. Ja Viljana on tuolla 52 kilosissa sitten tänään. Nostan että voimanoston puolelta. Näitä koutsaa Tampereen Hervannan hauiskäännön legendaarinen Akseli Lintulaakso. Ja sieltä ottaa Tulia Viljanen sitten raudat matkaan ja lähtee suorittamaan 105 kilon avausnostoa ja sieltä se tulee, mutta nyt näyttää kyllä siltä, että katsotaan mitä tuomarit, joo, valitettavasti tällä kertaa kaikki tuomariäänin nosto hylättiin, mutta voimaa siinä kyllä oli. Ei tarvi mitään muuta kuin enää sitten seuraavalla kierroksella koittaa saada se kyykättyä sieltä syvältä asti, moi. Kangasjärvellä Tiina seuraavana vuorossa, Kajaanin Kuohu, hänen seuransa. Kangasjärvellä 107,5 kiloa avauskyykyssä. Katsotaan, miten hän selvittää puolestaan tämän avausnostonsa. Hän on myöskin tässä 52 kiloisten kilpailussa mukana tänään. Kuuluuko sieltä? Oletteko sitä kuunnellut, kuuluuko sieltä? Niin, ja sieltä lähtee raudat käsittelyyn, ja kyllä. Komeen näköisesti ne sieltä nousee ylös. No puhdas suoritus. 107,5 kiloa. Kangasjärvelälle ja sitten jatkaa Roosa Pietikäinen. Hänellä tässä avauskyykyssään 110 kiloa tänään. Ja nyt palataan jälleen tuohon 57 kiloisten kilpailuun. Napapiirin voimailijoiden Pietikäinen. Pietikäinen oli viimana tässä samassa sarjassa neljäs. Ja silloin paras neljäs viime vuonna tässä samassa sarjassa. Ja 115 kiloa oli viime vuoden paras tulos Pietikäisellä, niin nyt näyttää kyllä siltä, että tällä aloitusraudalla mennään tänään vielä yli siitä, mikäli kaikki menee oikein, mutta siellä on nyt jotain häikkää tuossa aloitusasennon hakemisessa. Täytyy toivoa, että mitään ei sattunut. Hän ei poistuessaan lavalta näyttänyt siltä, että olisi kauheissa kivuissa ainakaan ollut, mutta jotain siinä meni kuitenkin vikaan ja hän sen huomasi selvästi itse, että ei lähtenyt enää sitten suorittamaan tuota avauskyykkyään tästä syystä. Täytyy katsoa, jättääkö hän leikin kokonaan sikseen vai palaako seuraavilla kierroksilla sitten tekemään tuloksen jalkakyykyssään. Seuraavana Johanna Forström, Lopen voima- ja kuntotiim, 115 kiloa. Ja hän on tuolla 52 kiloisten puolella. Tässä ollaan jo lähellä sitä, että sivuttaisiin viime vuoden parasta tulosta, joka oli 117,5. 115 aloituksessa, että kyllä nyt ihan selvästi ennätyskunnossa on myöskin Johanna. Katsotaan, miten tämä 115 selvitetään tässä avausnostolla. Ja sieltä raudat ainakin vakuuttavasti otetaan selkään ja noin helpon näköinen nosto. Ja 2-1 haja äänin hyväksytty nosto. Voimannistoliiton kanavalla tulee kyllä YouTube-kanavalla tulee lähetys tuossa. Mutta ei se kuuluuko sieltä mitään, jos se laitetaan? No niin, ja jatketaan sitten Hanna Rantala seuraavana nostovuorossa. Edustaa seuraa Like, ja hänellä myöskin 115 aloituksessa. Tuolla 5-2 on kyllä roppakaupalla kovia nostajia tänään. Sieltä on vielä tulossa huittisten
Hanna Seppä sitten, joka Hanna Rantalan kanssa lähtee kovaan kisaan sitten näistä kirkkaimmista mitaleista. Ja nyt Hanna Rantala selvittää tämän jalkakyykkynsä kyllä kunnialla. Olipas se helpon näköinen nosto. Hannakin on kyykyssäkin kunnossa tänään. Rantala on kunnostautunut penkkispesialistina, mutta kyllä tuo kolme lajiakin kulkee. Kuten tuosta avaus jalkakyykystä nähdään. Hanna Seppä seuraavana vuorossa sitten. Hänellä on sama aloituskyykyssä 115 kiloa. Jännittävistä asetelmista lähdetään tänään liikkeelle tähän 52 kiloisten kilpailuun sitten. Huittisten voimailijoiden Seppä 115 kiloa. Hanna Seppä on nyt sarjaa alempana kuin viime vuonna. Viime vuonna hän oli 5-7. Katsotaan, miten nyt sitten on painonveto sujunut ja miten homma hoidetaan kotiin. Kyllä kunnossa ollaan ainakin. Kyllä se oli niin hävyttömän kevyen näköinen tuo aloitus, mutta valitettavasti kaikki tuomariani hylätty nosto. Se ei ihan syvyyteen asti mennyt. Mutta mitään ongelmaa tuossa ei pitäisi olla kyllä niin kuin voimien puolesta ottaa, että melkeinpä mä vähän veikkaan, että Hannalla riittää siellä luotto siihen jalkakyykkyyn sen verran, että saattaa korottaa jopa tuosta, mutta katsotaan nyt vielä. Tietenkin on hyvä ottaa varman päälle se tulos ensin sieltä pois, ennen kuin lähdetään höntyilemään niiden painojen kanssa. Olivia Kyösti sitten 120 kiloa. Olivia on myös mukana tuossa nyt 5-2 kahinoissa sitten. No ja Kyösti selvittää 120 erittäin kevyen näköisesti. Kankaanpäin voimailijoiden Olivia saa sieltä kolme valkoista lamppua tuomareilta tähän nostosuoritukseen. Se oli puhdas nosto, ei ollut mitään kyseenalaista. Siinä Satu Pylväs. Satu Pylväs sitten sieltä jatkaa. Ja nyt me mennään tuohon 5-7 kilpailuun sitten taas. Täytyy toivoa, että mä en puhu täällä ihan läpi ja päähän, niin tässä on vähän tämmöinen tanssiva versio tästä tulostaulusta aina välillä sieltä päivittyy asiat jatkuvasti, mutta toistaiseksi ollaan pysytty ihan hyvin tässä kärryillä. Satu Pylväs sitten 125 tosiaan 5-7. Hän käy siellä kovaa kisaa kärkisijoista sitten Fanni Lammisen kanssa, joka on äärimmäisen kova Porin voimailijoiden nostaja tänään täällä 5-7 myöskin mukana. Ja kyllä Satulla kaikki tuomariani hyväksytty suoritus sieltä 125 tähän avaukseen. Katja Larjola sitten, voima Katja 127 ja puokki. Hänelle tähän avauskyykkyyn. Katsotaan, minkälainen kunto Katjalla on tänään siellä, että onko mahdollista lähteä haastamaan näitä kirkkaampia sijoja. Hän on ennakkosuosikki kyllä tuohon pronssille tänään, mutta katsotaan, josko Katja sieltä nousee. Kyykyn aloitus ainakin lupaa hyvää, ja sen verran tiedän, että Katja varmasti ottaa aloituspainot aina varman päälle, että kyllä tänään kuntoa löytyy ihan takuulla. Sitten me nähdään, miten tuo avauskyykky sieltä liikahtaa. Huolellisesti Katja hakee asennon. Ja hyvä tasainen nosto. Siinä ei Katjalla ole ylimääräistä höntyillä ikinä tuossa nostamisessa, että se on tuommoista rauhallista ja teknistä puuhaa. Ja sellaisilla suorituksilla niitä valkoisia lamppuja noihin nostoihin yleensä saa. Se on aivan hyvä
Hyvä taktiikka se. Sitten meillä on Fanni Lamminen. Fanni Lamminen seuraavana nostovuorossa. Ja hulppeat 152,5 kiloa aloitusrautana tuonne 5-7. Siellä Lammiselle tulee varmasti Satun kanssa kyllä kova kisa. Tänään heillä on pikkusen erilaisilla painotuksilla mennään, koska Fanni on ihan äärimmäisen kova nyt tässä jalkakyykyssä ja sieltä Satu nousee sitten siinä vedossa varmasti aika selkeästi esiin. Mutta nyt nähdään Fannin kyykky sitten. 152,5 ja sieltä se tulee. No, kyllä näyttää siltä, että Fanni on kunnossa. Katsotaan, mitä tuomarit sanoo tästä suorituksesta. Kyllä, haja-äänin hyväksytty suoritus 2-1. Ja toinen sivutuomari oli sitä mieltä, että ei olisi käynyt ihan riittävän syvällä se nosto, mutta 2-1 tosiaan riittää hyväksyttyyn nostoon. Sitten meillä alkaa uusi nostokierros tässä pitkähkössä nostoryhmässä. 4-7 kisaan palataan sitten, eli Le Trang siellä avaa tämän seuraavan nostokierroksen. 85 kiloa rautaa tangossa hänellä tässä toisella kierroksella. Hän on pistänyt siihen femman lisää nyt sitten tuohon avaukseen nähden. Tässä vaiheessa sivutaan jo omaa enkkaa, eli mikäli tässä nyt pitää sitten ne merkit paikkansa, mitä tuossa avauskyykyllä nähtiin, niin kyllä ollaan henkilökohtaisessa ennätyskunnossa tänään. 85 kiloa Le Trang. 95 vuonna syntynyt Pietarsaaren voimailijoinen nostaja, sieltä nähtiin aika kevyesti sivuttiin sitä omaa enkkaa. Katsotaan, mitä tuomarit sanoo. Kyllä, kaikki tuomariani hyväksyttiin nostoja. Syvällä käytiin ainakin, siitä ei ollut mitään kyseenalaista siinä. Johanna Enqvist sitten seuraavana. Hänellä 95 kiloa. Toisessa nostossa rautaa vitonen laitettu myöskin lisää tuohon avaukseen. 90 tuli aika nätin näköisesti, niin katsotaan, miten tämä 95 sieltä sitten paukahtaa. Nyt tosiaan siirryttiin suoraan tuosta kulkematta 5-2 kautta tähän 5-7 kilpailuun. Sieltä on tulossa Bo Hanilta vielä kovaa rautaa sinne 4-7. Hän on tuossa seuraavana. Valitettavasti kuitenkin Johannan nosto nyt hylättiin sitten kaikin tuomariaan, niin siinä ei ihan syvyys riittänyt tällä kertaa. Mutta Bohan seuraavana. 97,5. Hän on mukana tuossa 4-7 kilpailussa. Tässä otetaan sitten taas tarvittavaa kaulaa tuohon Le Trangiin. Huittisten voimailijoiden Bohan 97,5. Ja siinä on nyt jo oma ennätysrauta 7,5 kilolla, että tässä ollaan nyt jo kovien suoritusten äärellä ja pomppasi aika kivasti sieltä, kyllä oli semmoinen mukava jousto siinä ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus. Se on kyllä tuollaista heleää ja vauhdikasta suorittamista, on ilo katsella tuossa jalkakyykyssä, varsinkin kun ollaan samalla omissa ennätysraudoissa. Tuulia Viljanen seuraavana nostovuorossa sitten Tampereen voimanostajat. Ja tässä siirrytään tuohon 5-2 kisaan sitten. Jossa Olivia Kyösti ja Johanna Forström sekä sitten Hannat Rantala ja Seppä käyvät myöskin kilpailuaan. Nyt ollaan tässä samassa
samassa sarjassa. Ja tässä on Tuulia nyt niin ikään sitten samassa tilanteessa kuin myöskin Hanna Seppä. Heillä ei ole tuosta avauskyykystä vielä olemassa tulosta. Nyt katsotaan sitten, että miten tämä avauskyykky 105 sieltä liikahtaa. Se näyttää siltä, että se liikkuu ainakin hyvin. Ja kaikki tuomariääni hyväksytty nosto 105 kiloa sieltä Tuulialle. Joo, Tuulia Viljanen, tosiaan monilajiurheilija. Voimanoston lisäksi kunnostautunut siellä painonnoston puolella TNT-nostajia. Onnistui sieltä saamaan tuloksen itselleen. Toisella kierroksella ollaan pelissä mukana Lamminpohja Jenniina. Nyt sitten Tampereen voimanostajat. Juu, kyllä. 105 kiloa. Se menee helposti TVN:t ja TNT:t sekaisin. Vaikka mulla ei ehkä pitäisi, mutta nyt sitten tosiaan Lamminpohja Tampereelta 105. Siinä vitonen laitettu lisää. Ja sieltä lähti tulemaan, mutta katkes vähän siitä keskeltä se nosto. Vielä jos saa painetta paremmin siihen viimeiselle kierrokselle, niin onnistuu varmasti tämä nosto. Kyllä, siinä oli vähän ehkä semmoista paineettomuutta ilmoilla. No niin, Roosa Pietikäinen jatkaa sitten. Napapiirin voimailijat. 110 kiloa. Ollaan tässä 5-7 kilpailussa sitten. No niin, Tsemiä. Roosalta on vielä tulos saamatta. Tässä viime kierroksella tuli jotain, mutta se ei siitä no, se ihan täyttä selvyyttä ollut, että mitä siinä tapahtuu. Mutta nyt näyttää hyvältä. Nyt vaikuttaa siltä, että sieltä hyvä nosto tulee. Ja niin, kaikki tuomarit ovat myös samaa mieltä asiasta kanssa. Niin jalkaa vähän konkataan. Siinä varmaan avausjalkakyykyssä hän varmasti jo tunsi sen, koska jätti sen ottamatta. Mutta sitten tällä toisella kyykyllä otettiin sieltä tulos. Mutta selvästi tämä verotti hieman tämä näennäisesti helpon kyykynkin tekeminen sitä jalkaa. Jotain tuntemuksia siellä on. Täytyy toivoa, että kisa ei nyt jää sitten tähän kuitenkaan. Seuraavana Kangasjärvellä Tiina sitten Kajaanin Kuohu. 112,5 kiloa tässä toisessa jalkakyykkyyrityksessä. Vitonen laitettu lisää. Ja nyt ollaan jälleen 5-2 kisassa. Noin, sieltä selvitetään raudat ylös helpon näköisesti, mutta valitettavasti kaikki tuomarit olivat yksimielisiä siitä, että ihan riittävän syvällä ei tässä yrityksessä käyty. Anna Rantala seuraavana 120. Niin ikään on laitettu siihen sitten femma lisää. Ja tällä hypätään sitten tuohon toiselle sijalle. Siellä on Olivia Kyösti tällä hetkellä kuitenkin johdossa tuolla 120 kyykyllään ja Rantala on Rantala on yhden sadasosan raskaampi, joo, kyllä, koska hän jää siihen sitten vielä toistaiseksi Kyöstin taakse, mutta nyt kuitenkin Hanna Seppä on sitten nostovuorossa. Elikkä ihan ei vielä nähdä Rantalan voiman näytettä sitten, vaan siellä tuo Seppä.
Siellä on jonkunlaista pientä sekaannusta noissa nostojärjestyksissä. Nostojärjestys ei ollut ihan täysin selvä tuossa, mutta kyllä sen lastauksien mukaan kuuluisi mennä niin, että Hanna Seppä. Jaa, mutta onkohan siellä ollut kirjaamatta noita korotuksia sitten tuohon koneelle, koska siinä tuo kone tavallaan arpoo nyt väärää järjestystä sinne, mutta Forström todennäköisesti on nyt vuorossa ensimmäisenä, koska hänellä tuo arpanumero on näistä 120 nostajista nyt ymmärtääkseni tällä hetkellä pieni. Katsotaan nyt vielä, että miten se sitten oikeasti homma menee. Nyt tuli. No niin, Johanna Forström tosiaan, niin kuin tuossa puhuttiin, 120 sieltä. Ja 5-2 kisassa ollaan tiukasti mukana. Forströmillä on tosiaan vitonen laitettu lisää siihen onnistuneeseen nostoon, joka hän teki sitten tuossa ensimmäisellä nostokierroksella, eli nyt sitten 120. Sieltä haetaan huolellisesti asento ja kovat hapet sinne koneeseen ja sieltä se lähtee, mutta voi valitettavasti pääsi katkeamaan. Tuossa hyvin koitettiin kuitenkin työntää sieltä lantiota eteen, mutta se ei aivan riittänyt. Siinä pikkasen saattoi tasapainokin heilahtaa siinä. No aina jännittäviä tuommoiset suoritukset, kun ne on vähän silleen joko tai menee sitten lämpösenä nostelemaan näitä rautoja. Anna Rantala päästetään sinne irti nyt sitten, koska sama rauta ja me tiedetään kaikki, että se on Hannan vuoro, niin sitten päästetään Hanna lavalle. 120 kiloa. Rantala hyppää tällä sitten tuohon toiselle sijalle. Ja Hanna Sepällä on nyt siinä siitä sitä mielenkiintoinen tilanne tällä huittisten voimailijoiden nostajalla, että hänellä äskeisessä avausjalkakyykyssä ei aivan riittänyt tuo syvyys, mutta niin kuin tuossa povaili, niin hän on siinä laittanut kuitenkin rautaa lisää sitten tuon femman. Sen verran kova luotto on tuohon kuntoon, niin kuin se näyttää kovin kevyeltä. Kyllä se nostaminen näyttää edelleen kovinkin kevyeltä, kyllä, että voimaa on, mutta mitä sanoo tuomarit. Ja 2-1 hyväksytty suoritus. Ajäänin hyväksytty ja sehän meille riittää näissä karkeloissa hyväksyttyyn suoritukseen sinne pöytäkirjaan. Ja Olivia Kyösti jatkaa. 125 kiloa. Olivia Kyösti on Kankaanpäin voimailijoiden nuoria tähtiä, 99 syntynyt. Tosiaan verrattain uusi kasvo näissä kinkereissä, mutta ehtinyt saavuttaa jo paljon silti sekä kansallisella että kansainvälisellä tasolla junioreiden puolella. Ja nyt ollaan tässä avoimen kilpailussa sitten mukana vahvasti. Ja kärki kahinoissa. 125 on siellä nyt sitten ja tällä me hypätään sitten. Hypätään sitten tuossa 5-2 kilpailussa sinne ihan. Ei, pysytään siinä kakkosijalla, kyllä. Joo, koska siellä on nyt sitten Hanna Seppä, koska Hanna Seppä sai äsken sen tuloksensa. Hanna Seppä on sinne juntanut itsensä nytten tuonne ykkössijalle tässä kyykkyyn. Tässä vaiheessa jalkakyykkyä
Ja Satu Pylväs jatkaa. 5-7 mennään. Mennään sitten. 130 sinne on laitettu reteesti vitonen lisää. 2015 vuoden kotikisojen, tai 2015 vuoden junnujen maailmanmestari. Oulun Power Team, eli järjestävän seuran nostaja. Ja kauniisti se nousee. Rytmikäs jalkakyykky, 130 kiloa. Kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus. Siinä lantiolukko toimii ihan mukavan näköisesti. Katja Larjola sitten, 132,5. Hänen kakkosyrityksessään. Larjola on heittänyt myöskin vitosen lisää. Se on tässä ensimmäisestä kierroksesta toiseen korotuksessa. Tuo Femma näyttää olevan kovin suosittu korotus, mutta se on ihan hyvä prosentuaali. Voima Katja. Katja Larjola 132,5. Ja sieltä se tulee. Ja nyt oli paremman näköinen muuten kuin se aloituskyky, kyllä tämä. Joo, siinä rupeaa Katja lämpeämään. Kaikin tuomariani hyväksytty suoritus sieltä. Eli Femma enemmän rautaa tangossa ja mielestäni liikkui vähän paremmin kuin se avaus. Seuraavana onkin sitten Fanni Lamminen vuorossa. 105,5. Tässä on nyt esittäytynyt sitten aika tiiviissä järjestyksessä tämä 5-7 tämänhetkinen kärki kolmikko. Ja näyttää prognoosin perusteellakin kyllä siltä, että tämä kolmikko siellä kärjessä sitten jollain kokoonpanolla jatkaa, mutta aivan selkeitä nämä sijoitukset eivät tietenkään tässä vaiheessa sitten vielä ole. Fanni Lamminen on kuitenkin nyt kärjen tuntumassa sitten näitä ennakkosuosikkeja. Sieltä hän tulee ja ei. Vähän pääsi painamaan liikaa tuo 105,5. Siinä oli vitonen enemmän kuin tuossa aloituksessa. Valitettavasti tällä kertaa jäi välille tuo nosto, mutta siinä on vielä yksi nosto aikaa paikata tämä valitettava epäonnistuminen. Näin, ja tämän jälkeen jatketaan viimeiselle nostokierrokselle tässä jalkakyykkyosuudessa. Ja 87,5 lastetaan rautaa tankoon ja lavalle päästetään Pietasaarivoimailijoiden Letrang. Siihen laitettiin vielä 2,5 kiloa lisää nyt verrattuna tuohon toisen kierroksen suoritukseen. Ja 4-7 kisaa käydään kovasti tässä nyt sitten. Ja tässä koitetaan pikkasen kuroa tuota kaulaa umpeen nyt sitten Bohanin, joka on nyt tällä hetkellä 9-7 siellä kilpailun johdossa. Tässä vaiheessa tätä jalkakyykkykilpailua katsotaan nyt vielä sitten, mitä tapahtuu, kun Bohan pääsee tekemään tuon viimeisen. Hän on myöskin pyytänyt sinne sitä 2,5 kiloa lisää vielä, että pääsee vähän sitten puolestaan tasoittamaan tätä eroa. Ja Letrang selvittää tämän 87,5 onnistuneesti. Kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus hänelle. Johanna Enqvist jatkaa. Hän on myöskin Pietarsaaren voimailijoiden nostajia. Hän on siellä 5-7 puolella tänään. Äsken 9-5 valitettavasti sitten jäi tuonne punaisten lamppujen alle, mutta nyt koitetaan vielä paikata tätä sitten tuossa viimeisellä jalkakyykkykierroksella. Vaikuttaa olevan tanko valmis Johanna Enqvistille sitten 95 kiloa. Katsotaan vielä, kun Enqvist selvittää nyt sitten tämän viimeisen jalkakyykkyyrityksensä, että miten meidän käy.
Ja sieltä se tulee. Ylös tuli, katsotaan mitä tuomarit sanoo. Ai valitettavasti 2-1. Nosto hylättiin hajatuomiolla. Sivutuomarit olivat molemmat sitä mieltä, että ei käyty aivan tarvittavan syvällä. Mutta päätuomarille nosto kuitenkin näytti sitten siltä, että oltiin siellä syvyydessä. Monesti se juuri näin menee, että sen syvyyden näkee yksityiskohtaisemmin sieltä sivulta ihan senkin takia, että kun se syvyys mitataan siitä reiden yläpinnasta lonkkanivelen kohdalta, niin monesti se kohta jää tuolle päätuomarille vähän piiloon, mikäli päätuomari istuu aivan siinä suorittajan edessä, niin kuin nyt tässä kilpailussa asia on. Bohan seuraavana nostovuorossa sitten, ja nyt ollaan jälleen kerran tuossa 47 kiloisten sarjassa. 100 kiloa. Bohan myöskin, kuten äsken puhuttiin, niin pistänyt tuon 2,5 kiloa lisää siihen, ja kyllä se ylös tulee. Raudat tuotiin ylös, ja kaikin tuomarien hyväksytty suoritus. Siinä ei ollut mitään ylimääräistä, siinä voima puhui, ja Bohan onnistuu pitämään tämän kaulansa, jonka hän otti siinä toisella jalkakyykyllä niin tänne loppuun asti nyt sitten. Mutta 2 lajia vielä jäljellä, niin mitään hän ei ole vielä kiveen kirjoitettu niin sanotusti. Jennina Lamminpää, anteeksi, Jennina Lamminpohja, ei Lamminpää, vaikka Tampereella nyt ollaankin. 105 kiloa. Hänellä äsken valitettavasti epäonnistui tämä toisen kierroksen nosto samasta raudasta. Se oli hieman semmoinen paineettoman näköinen se toinen yritys. Nyt vähän kun saadaan enemmän sitä puhkua tähän nostoon niin sanotusti, niin sitten otetaan sieltä raudat hyväksytysti ylös. Oi, ja sieltä lähtee. Ei. Se oli, näytti hieman paremmalta yritykseltä mielestäni kuin se äskeinen, mutta silti pääsi katkeamaan sieltä keskeltä. Ei ollut ihan sitä painetta niin paljon kuin tämän raudan nostaminen onnistuneesti olisi sitten vaatinut. Mutta eteenpäin sitten Tuuli ja Viljanen vuorossa. TNT. Siellä on aika kovaa tausta joukkiota siellä Akseli Lintulaakso valmentajana ja sitten Seiskanelosen mestaris mies Väisänen huoltamassa, että kyllä siinä on sen verran kovat taustajoukot, että ihan pelkästään niilläkin tämä pitää ottaa sitten ylös asti tämä 110. Monilajiurheilija, sekä painonnostaja että voimanostaja. Sitten mennään. Ja ylös. Noin, ja sieltä tulee. Ja se on kyllä vahvaa tekemistä, ja kai 2-1 nosto hyväksyttiin haja-äänin, ja sehän riittää. Sieltä saatiin hyvä tulos, 110 kiloa kotiin. Ollaan ihan hyvässä vauhdissa Tuulian kanssa siellä. Tiina Kangasjärvelä jatkaa tästä sitten. Kajaanin Kuohun nostajia. 112,5 nyt tässä sitten äskeisellä kierroksella. Valitettavasti tämä jäi punaisten lamppujen alle, mutta nythän me nähdään, miten siinä oikeasti käy sitten. Sieltä se tuodaan ylös vahvan näköisesti, mutta mitä sanovat tuomarit? Ja valitettavasti 2-1 nosto hylättiin. Siellä toinen sivu oli sitä mieltä, että siellä ei syvyys aivan riittänyt. Ja päätuomari painoi siellä keltaista, mutta uskoi, että hän oli myös sitä mieltä, että se ei aivan se syvyys. Jaa, mutta siinä tuli varmaan kuule virhetuomio.
tuossa äskeisessä, että se olisikin ollut pikemminkin 2-1 hyväksytty. Niin tai näin, ainakin jonkinlainen ongelma tuomarivalojen kanssa siinä oli. No niin, mutta jatketaan Johanna Forsströmillä sitten. 120 kiloa. Ja nyt ollaan koko ajan taas tässä 5-2 kisassa sitten. Lopen voima ja kuntotiimo on Johannan seura. Ja edellisellä kierroksella 120 ei ihan totellut komentoja, mutta nyt sitten nähdään, että mihin ne rahkeet loppujen lopuksi tänään riittää. Sieltä se otetaan. Kyllä. Kyllä otettiin ylös asti se rauta ja 2-1 hyväksytty nosto. Ja siellä pientä tuommoista tuuletusta ja juhlintaa sitten hyväksytyn noston kunniaksi myöskin. Hienosti selvitetty Johannalta 120. Niin, panokset kovenee Hanna Rantala sitten 125 kiloa. Ja tällä 125 kilon nostolla Rantala hyppää sitten tuohon kakkospaikalle. Siellä on ykkös, siellä toistaiseksi sitten säilyy Olivia Kyösti, koska hän on ihan pikkusen kevyempi samalla tuloksella. No ja sieltä tulee. Kyllä. Ja kaikki tuomariani hyväksytty nosto. Ja tällä Hanna nyt sitten hyppää tosiaan tuohon kakkosijalle. Valmiina sitten sieltä haastamaan näissä muissa lajeissa Olivia Kyöstin. Ja Hanna on... Rantala on niin kova penkkaaja, että siellä otetaan isoa kaulaa varmasti. Mutta se nähdään sitten, kun päästään sinne penkkaamaan. Kyösti ottaa vielä viimeiset kilot pois sitten tässä kyykyssä, 127,5. 2,5 kilon korotus siihen. Ja siellä on nyt järjestys vaihtunut sitten sikäli, että siellä Forsström syrjäytti kolmossialta Sepän tuolla tasatuloksella 120, että siinä on aika tiukkaa kilpailua. Ja sieltä tulee, kyllä, siellä on. Kankaanpääläiset ovat monesti kunnostautuneet tämmöisenä taistelunostajina ja siinä oli taas sitä henkeä mukana. Kyllä Kankaanpään Olivia Kyöstillä myöskin, kun hän selvitti tämän 127,5. Ja se oli henkilökohtainen ennätysrautakin vielä siihen kaiken päälle, niin kyllä siinä on jo vaikka kilpailu ei ole vielä kolmas osaakaan käyty, niin oma pieni henkilökohtainen voitto jo saatu sieltä kotiin viemiseksi. Hanna Seppä seuraavana nostovuorossa 130 kiloa. Ja siihen on reteesti laitettu 10 lisää sitten. 120 oli siinä äskeisessä huittisten voimailijoiden Seppä. On päättänyt hypätä sitten johtoasemaan tällä nostolla. Ja varojahan siellä oli ja sieltä otetaan. Ei se painaa yhtään mitään. Katsotaan mitä tuomarit sanoo. Ei valitettavasti tällä kertaa sitten. Kaikin tuomariäänin nosto hylättiin. Se on harmillista, kun siellä on voimaa niin paljon, mutta sitten kun sitä ei ihan saada sieltä oikeasta syvyydestä otettua, niin se valitettavasti sitä ei sitten noteerata, mutta eipä tämä tilanne nyt huono Sepänkään kannalta ole, koska Seppä on sitten sen verran kova vetäjä, että mikäli saadaan veto kulkemaan, niin siellä on paljon kiloja otettavaksi. Satu Pylväs jatkaa sitten Oulun Power Team järjestävän seuran nostajia. Ja siihen on laitettu 2,5 kiloa lisää sitten tuohon edelliseen verrattuna. Kakkosnostossa oli 130 ja nyt 132,5. Sieltä otettiin tukevasti raudat käsittelyyn ja... Väännä! Noin se sitten
sieltä väännetään ylös asti ja tyytyväisyyden merkkejä tässä ilmeessä ja kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus myöskin. Satulee Oulun Power Teamista 132,5. Kylväs on siinä tällä hetkellä tuon 5-7 kolmas siellä. Larjola. Voimakatja on ottanut sinne vielä femman lisää. Hän on tehnyt puhdasta sarjaa tuossa ensimmäisellä ja toisella kierroksella ja nyt sitten vielä viimeistelee tämän jalkakyykky suorituksensa tällä 103,5 nostolla. Taitaa henkilökohtainen ennätys olla siinä Katjalla. Ottaa huolella raudat selkään. Ja tulee, kyllä tulee. Niin varman näköistä nostamista kyllä Katjalla aina. Mutta valitettavasti syvyys ei nyt riittänyt tällä kertaa. Siinä on kun rupeaa rautaa olemaan, niin saattaa joskus käydä niin, että ihan niin syvältä ei sitten enää haeta niitä nostoja kuin mitä niillä kevyemmillä. Tällä kertaa siinä sitten tosiaan pääsi juuri näin käymään. Fanni Lamminen seuraavana vuorossa 105,7,5. Äsken harmittavasti jäi toisella kierroksella tämä välille. Femman korotus siihen avausnostoon 105,5. Se näytti mielestäni kyllä vielä helpolta, mutta nyt sitten kuitenkin tuo 105,7,5 äsken oli vähän liian raskas, mutta nyt otetaan ihan eri puhkulla tämä kuin siinä äsken, että nyt ollaan pistetty pikkusen sitä vaihdetta sitten paukuteltu sinne uusille lukemille ja sieltä se tulee. Katsotaan, mitä tuomarit sanoo. Ja kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus 105,7,5 ja sillä mennään kyllä aivan sitten. Otetaan huikea kaula tässä 5-7 kilpailussa verrattuna näihin kilpasiskoihin. Siinä on 25 kilon kaula pylvääseen. Se on tässä jalkakyykkyvaiheessa jo aikasmoinen kaula sitten kilpakumppaneihin. Lähtee sitten ensimmäiset nostot käyntiin. Leitrang tulee suorittamaan 42,5 kilon penkkiään. Avaten sitten tämän ensimmäisen nostokierroksen tässä kilpailussa penkkipunneruksen osalta. Jotainko on Leitrangille nyt lastattu valmiiksi. Pietasaaren voimarioiden nostaja on kilpakumppaninsa Bohanin kanssa tässä 4-7 nyt sitten kaksi. Bohan siellä pikkusen kuroi, teki tällaista kaulaa nyt tuossa jalkakyykyssä sitten 12,5 kilolla, mutta katsotaan sitten, miten tämä penkki tästä sitten suttaantuu, että kilpailuhan ei ole ohi ennen kuin nostot on nostettu. Sieltä otettiin raudat suorille käsille ja näin se otetaan varman näköisesti rauta ylös ja noudatetaan päätuomarin komentoja. Seija Skuhmanin komennot sieltä noudatetaan. Siellä on tuolle ruudulle, jossa kuuluisi näkyä nuo tuomarivalot, tapahtunut jotain hyvin hyvin mielenkiintoista. Tällä hetkellä meillä on tuomareilla tuollainen lappusysteemi käytössä. Mutta sehän ei menoa haittaa. Sieltä tulee Bohan seuraavana sitten penkkaamaan ja siinä otetaan 60 hänelle aloituksessa. Ja tosiaankin ollaan tässä 4-7 kisassa nyt sitten vahvasti tässä vaiheessa.
ja onnistuessaan tällä avausnostollaan Vohan sementoi entisestään asemaansa tässä 4-7 johdossa tällä hetkellä. Ja tanko on Vohanille valmiina ja tässä huittista voimailijoiden nostaja lähtee sitten ensimmäisen penkkipunnerus suoritukseensa. Ja siellä ensin pientä tuommoista heilumista yläasennossa penkissä, mutta sitten sieltä tuotiin raudat erittäin kevyen näköisesti kyllä ylös, että siinä ei kyllä kahta sanaa ole. Ja kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus myöskin, sieltä tuomarit nostavat lappunsa nähtäville, niin hyväksytyn noston merkiksi. Tuuli ja Viljanen jatkaa sitten. Ja nyt siirrytään tähän 5-2 kilpailuun. Jossa tullaan näkemään kyllä erittäin tasokasta penkkaamista vielä, koska siellä Hanna Rantala on mukana. Mutta nyt tosiaan 60 kiloa Viljanen. Noin, ja siinä oli kyllä teknisesti aivan loistava nosto ja napsahti kyllä oikein mukavasti tuonne loppuasentoon. Näytti vähän sellaista viimeiseltä lämmittelyltä, jos mä näin voi sanoa. Varoja on ja reippaasti siellä. Vauhdikasta suorittamista. Ehkä siihen keksitään sitten toiselle ja kolmannelle kierrokselle joku oikein roskit korotukset, niin päästään sitten ottamaan sieltä kaikki kilot pois, mitä tarvitaan. Johanna Enqvist, 60 kiloa. Jes, ja Johanna edustaa Pietarsaaren voimailijoita. Sairaanhoitaja opiskelija. Ja siellä 5-7 käydään nyt Johannan kisa tänään. Ja huhu kertoo, että siellä huoltojoukoissa legendaarinen Jan Mestari heiluu. Ja tuossa mestari kuikuili tuolta lavan takaa, niin ihan pelkäksi huhuksi tuo ei jää. Ja hyväksytty nostokin sieltä tuli myös. 60 kiloa napakasti tuli suorille käsille. Hyviä tämmöisiä puhtaita teknisiä varmoja aloitusrautoja ollaan nähty nyt tässä penkkipunnerusosuudessa tähän mennessä. Roosa Pietikäinen jatkaa 62,5 kiloa. Roosalla napapiirin voimailijoiden nostajalla niin tuo jalkakyykky oli hieman epäonninen siellä ensimmäinen yritys epäonnistui tuosta 110, kun siellä oli jotain tuntemuksia ilmeisesti tuossa jalassa. Sitten toisella se otettiin ylös, mutta kolmas jätettiin sitten suosiolla välille, mutta nyt ollaan jatkettu kuitenkin tähän penkkipunnerukseen. Täytyy vaan toivoa, että mitään ei ole sitten niin ikävästi käynyt, ettei maastanostoa pystyisi suorittamaan täysillä. Tässä nyt penkissä ollaan gameissä mukana ihan täpöillä, että 62,5 nousee sieltä kyllä puhtaan näköisesti ylös. Ja kaikin tuomariani hyväksytty nosto myöskin. Kyllä se jalka ottaa kipeätä, sille ei mahda mitään. Saa nähdä mitä siihen vedon kanssa sitten käy. Täytyy vaan toivoa parasta. Hanna Seppä sitten seuraavana vuorossa, 65 kiloa. Seppä on siellä 5-2. Kuolevainen silloin hän edusti Helsingin tarjolla.
huittisten voimailijoiden Seppä sieltä saapuu. Seppä on klassisesti kyllä semmoinen kova vetäjätyyppi, mutta kyllä se ei tuossa penkissäkään niin kuin mitään vikaa ole. Se on teknisesti hyvää ja voimaakin siinä on, että kyllä se on semmoinen tasavahva tyyppi, Hanna Seppä, vaikka välitykset enemmän sinne vedon puolelle. Ja sitten on, että kyllä siinä ruutia löytyy niin kuin joka lajista. Ja hyväksytty nosto luonnollisesti sinne, 65 kiloa. Sitten Kangasjärvellä Tiina Kajaanin Kuohusta, 67,5. Tanko valmis Kangasjärvelälle. ...2018 oli hopealla Kangasjärvellä. Mutta tässä on nyt mukana kyllä semmosia tyyppejä, tällä hetkellä toi kilpailu on älyttömän kovaa. Ja seuraavana meillä on sitten Lamminpohja. Tampereen voimanostajista Jenniina on tosiaan siellä 5-7 puolella käymässä kisaansa tänään. Samalla lailla kuin tuo Roosa Pietikäinen, joka nähtiin tuossa aiemmin lavalla. Lamminpohja otti satasen kyykystä ja nyt sitten hyvällä kilpailukykyisellä raudalla 6-7 puokki lähdetään tuohon hommaan sitten tässä penkissä. Aloitusrauta 6-7 puokki, niin se kieli hyvästä kunnosta tässä lajissa kyllä Jennin alla. Ja huolellisesti haetaan asento. Siinä oli pientä vaikeutta saada se pysähtymään siinä rinnalla se tanko, mutta siitä huolimatta, vaikka tarvii tehdä tuommoinen vähän tarpeettoman pitkä pysäytys, niin sieltä se vaan runnottiin ylös se rauta, että kaikki tuomarien hyväksytty nosto sieltä saatiin aikaiseksi joka tapauksessa. Että tässä nähdään, vaikka Jennina ei ole mahdottoman kauaa tässä mukana ollut, niin kyllähän on tuommoinen niin kuin mukautumiskykyinen nostaja. Ei ole semmoista turhaa höntyilyä ja pystytään reagoimaan niin kuin tilanteisiin niiden vaatimalla tavalla tässä nostolavalla. Olivia Kyösti seuraavana vuorossa 70. Olivialla aloituksessa hän antaa tarkat ohjeet tuonne käsille antajalle, että miten se tanko kuuluu sinne käsille heittää. Kankaanpää voimailijoiden nuori lupaus. Siellä on kovaa kilpailuviettiä ja voimaa ja taitoa. Taitoa kyllä yllin kyllin löytyy ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus Olivialle. Ja näyttää kyllä sen verran kevyeltä toi 70, että se lupailee kyllä kovaa tuloskuntoa myös tämän penkin osalta tälle päivälle, että siellä on varoja vaikka muille jakaa. Katja Larjola, voimakatja. Siirrytään tuonne 5-7 ja siellä Katja avaa sitten oman penkkinsä 70. Helsingin Atleettiklubin nostajia. Hyvän lukeman 132,5 otti kyykystä. Ja sieltä penkki avaus varmasti ylös ja
hyväksytty kaikin tuomariääni. Ja siellä ollaan. Nyt sitten siirrytään tuohon. Tietenkin tämä ei kerro vielä mitään varmaa, mutta siirrytään jälleen kerran sitten tuohon kolmannen sijan tuntumaan tällä suorituksella. Tietenkin näkee varmasti vasta sitten, kun ollaan tässä kierroksen päätteessä, että mitkä ne napit asettuu sitten. Siellä päästään sitten taustajoukot pääsee laskemaan, että minkälaisia kiloja siellä sitten tarvitaan vielä, kun katsotaan niitä vedonkin aloitusrautoja. Toki tässä vaiheessa usein varma taktiikka on se, että otetaan vaan kaikki ne kilot pois, mitä siellä niin kuin on otettavissa. Fanni Lamminen jatkaa 80. Fanni on myös tuossa 5-7 kisassa mukana. Hulppea 105-7 puolikyykystä, joka viimeisellä tuli sitten ylös. Ja 80 liikkuu kuin vettä vaan Fannilla. Kaikin tuomariani hyväksytty suoritus sinne. Satu Kylväs aloittaakin sitten 82 puolesta tänään. Ja sieltä Satu hyppää sitten. Hyppää hyvinkin tuossa prognoosissa sitten tuonne kärjen tuntumaan jälleen. Siellä tullaan käymään Fanni Lammisen kanssa todennäköisesti aika kova kilpailu vielä. No ja varman näköistä tekemistä kyllä. Siinä oli semmoista tehon tuntua kyllä tuossa penkissä. Jostain syystä tuo päätuomarilla tuo keltainen kortti. Oliko siinä jotain? Tapahtui ehkä sitten tuossa merkkien kanssa. Mutta sivutuomarit eivät sitten tätä noteranne. Forström, Johanna, 85 kiloa. Tässä hänen ensimmäisessä penkkipunnerusyrityksessään. Siellä vielä lyhyesti annettiin vinkkiä käsille antajalle, että miten se homma niin pitää lähteä hoitamaan. Ja sieltä se... Ei, nyt jostain syystä se ei oikein lähtenyt sieltä rinnalta. Rinnalta nousemaan niin sanotusti oikeassa linjassa ylöspäin, mutta kyynärpäät levisivät sivuille aika pahasti ja tämä johti siihen, että tanko ei lähtenyt nousemaan ylöspäin, vaan se lähti tuonne naamalle. Ja se ei ikinä ole semmoinen edullinen tilanne tuossa penkkipunneruksessa. Mutta vielä on 2 kierrosta aikaa paikata. Hanna Rantala seuraavana sitten. Mennään tuossa kovissa lukemissa tällä 5-2 aika silleen omissa sfääreissä 90 kiloa. Rautaa tässä aloituspainossa jo, mutta se on kun on penkkispesialisti ja penkissä kunnostautunut niin kansallisilla kuin kansainvälisillä areenoilla niin kovasti kuin Hanna, niin se on tuo 90 siinä tilanteessa varsin hyvä aloitusrauta ja sieltä se tulee kyllä kevyttä varmaan ostamista Hannalta. Ja kaikin tuomariäänin hyväksytty suoritus. Ja aloitetaan toinen nostokierros sitten ja jälleen kerran tästä 4-7 kamppailusta lähdetään liikenteeseen. Tällä toisellakin kierroksella Letran ensimmäisenä nostajana 45 kiloa rautaa. Hänelle tankoon 2,5 kilon korotus.
ja henkilökohtainen ennätys jo 2,5 kilolla, että ensimmäisellä nostolla siinä ennätystä sivuttiin ja nyt sitten toisella nostolla jo otetaan omat enkat pois. Ja sehän tarkoittaa aina sitä, että kunnossa ollaan niin sanotusti. Pietarsaaren voimailijoita edustaa Letra. Ja Leitrangilla ilmeisestikin ensimmäiset avoimet voimanoston SM-kilpailut nyt kyseessä. Ja sehän on aina komeata, kun päästään tekemään omia inkkuja SM-kisoissa, mutta tällä kertaa valitettavasti ei aivan suoraksi asti ojennut tuoralta sitten. Mutta tässä on vielä yksi nosto aikaa tämän jälkeenkin sitten paikata tätä. Ahaa, Tuulia Viljanen jatkaa sitten. Hypätäänkin 5-2 tässä vaiheessa sitten. Puokki ja Viljanen TNT:n nostajia. Siellä Toni Väisänen, seiskanelkun mestari, on huolto toimissa ja Hervana Hauiskäännön porukat siellä taustajoukoissa muutenkin häärivät. Tuulia on voimanoston lisäksi myöskin painonnostossa kunnostautunut. Ja häntä valmentaa Akseli Lintulaakso, joka niin ikään on sekä voimanostossa että painonnostossa kunnostautunut. Sellainen nostaja kuin valmentaja, ja sieltä se tulee. Tuo penkki oli vähän vaiheittainen ehkä, mutta katsotaas. Ja valitettavasti kaikin tuomariaan niin nosto hylättiin sitten. Olisiko siinä ollut pientä takamuksen nousua sitten sivutuomareiden mielestä, ja päätuomari myös huomasi, että ehkä jotain tällaista tangon alaspäin suuntautuvaa liikettä myöskin saattanut olla siinä. Oli pieni ehkä semmoinen pumppaus saattoi sieltä löytyä. Mutta tosiaan vielä yksi nosto tässä aikaa tuo tilanne korjata. Se on tarkka laji tuo penkkipunnerus, että siinä voi monenlaisia asioita tapahtua siinä matkan varrella. Bohan jatkaa sitten 4-7 ollaan ja Huittisten voimailijoiden nostajan kova penkki 65 tässä toisella kiekalla. Se oli se ensimmäinen 60 oli kyllä sen verran räjähtävää sorttia, että se ei ole kyllä ihme, että ollaan pistetty vitonen lisää. Yllättävän kapea asento, tai siis ote on kyllä hänellä, ja siinä otettiin touch and go, ei tule menemään läpi. Näin kaikin tuomariani hylätty suoritus, siitä unohdettiin tuo pysäytys kokonaan tuosta nostosta. Ollaan ehkä salilla tehty liikaa tuommoista niin sanottua touch and go -penkkiä, jossa pysäytys jätetään kokonaan väliin. Ja niinhän se vanha sanonta menee, että niin sitä suoriutuu kisoissa, miten harjoittelee. Siinä on hiomista vielä siinä kisanmukaisessa suorittamisessa, mutta vielä on yksi nosto jäljellä. Ei ole mitään hätää siinä että on hyvinkin johtoasemissa. Siellä omassa luokassaan Roosa Pietikäinen sitten. kiloa rautaa tangossa, 5-7 kisaan hyvätään sitten tässä vaiheessa suoraan. Tosiaan napapiirin voimailijoiden Roosa Pietikäinen laitto 2,5 kiloa lisää nyt sitten penkkiin. Siinä kyykyssä oli pientä epäonnea matkassa ja jalassa vähän jotain kremppaa, mutta nyt oli puhtaan näköinen suoritus kyllä tässä penkissä, että siinä oli koko ajan se tanko siellä, mihin se varmasti myöskin haluttiin. Vähän käy kipeää tuo jalka selvästi, sitä hieman varotaan tuossa kävellessä. Mutta hyväksytty nosto kuitenkin 6,5 ja komeen näköinen suoritus. Johanna Enqvist seuraavana nostovuorossa 65 kiloa myöskin hänellä.
tässä kakkosyrityksessä. Ja edelleen 5-7 kisassa ollaan. Sieltä Enqvist saa aloitusluvan ja näin rauta nousee puhtaasti suorille käsille ja kaikki tuomariääni hyväksytty nosto myöskin sieltä. Hanna-Seppä jatkaa, siirrytään 5-2 ja Sepällä 70 kiloa. Rautaa tangossa, vitonen laitettu lisää Huittisten voimailijoiden Hanna-Sepälle. Oli kyllä sen verran kevyen näköinen, että eipä se ihme ole, että vitonen sinne heitettiin lisää romua. Ja Hanna sivua tällä omaa henkilökohtaista ennätystään jo, että kyllä nyt selkeästi ollaan kunnossa opiskelijoiden maailmanmestari. Hanna, nyt ei muistettu sitä, ihan sitä pysäytystä siellä tehdä, ja Hanna varmaan huomasi sen itsekin, niin siinä ei sitten tuossa tavallaan nostovaiheessa sitä pontta enää löytynyt, että siinä pääsi tuo siinä rinnalla tuo nosto vähän leviämään sitten käsiin. Mutta tässä on yksi kierros aikaa vielä hakea sieltä ne kilot pois, mitä tultiin hakemaankin. Jennina Lamminpohja sitten Tampereen voimanostajista. Oman seuran nostajia. 5-7. Nyt sitten jälleen ollaan tässä kohtaa. 6-7 puokki nousi komeasti siinä ensimmäisellä kierroksella, vaikka siinä oli ensin vaikeuksia saada se tanko pysähtymään siinä rinnalla, mutta nostaja reagoi tähän sitten asianmukaisesti ja saatiin sieltä sääntöjen mukainen suoritus aikaiseksi. Ja nyt sitten kun otetaan tämä 70 vähän tarkemmin, se saadaan liikkumaan vielä vähän paremmin, niin voidaan sitten laittaa vielä lisää kiloja siihen viimeiseen yritykseen. No niin, sieltä raudat suorille käsille ja sieltä se lähtee tuleen. Ihan ei sieltä saanut rinnasta väännettyä sitä niin sanotusti kiskoille, mutta hätä ei vielä ole tämän näköinen, kun siinä on vielä nostokierros jäljellä tehtäväksi. Kangasjärvellä jatkaa Tiina, Kangasjärvellä Kajanen Kuohu. Seiten 2,5. Se on femma heitetty lisää onnistuneeseen suoritukseen edelliseltä kierrokselta. Penkin mestari viime vuodelta oli hän. Mutta nyt ollaan sitten kolmen lajin kilpailussa tässä. Ai, lähti kääntymään naamalle. Jälleen kerran siinä kävi tämmönen ilmiö, mitä ollaan nähty tänään jo kerran aiemmin. Ei tosin Tiinalla, mutta kuitenkin, että siinä alhaalla pääsee nämä kyynärpäät leviämään sivuille. Ja siinä sitten toi tanko lähtee ohjautumaan sinne kasvoja kohti liikaa, mikä muodostaa puolestaan sitten tällaisen epäedullisen nostokulman. Sitten on vaikea saada enää sitä tankoa oikeinemaan suorille käsille. Olivia Kyösti jatkaa 5-2, 7-2,5 hänellä kakkosnostossa. Siihen lykätty 2,5 kiloa lisää. Ja siinä sivutaan nyt Olivianin henkilökohtaista ennätystä sitten. Ja kyllä näyttää siltä, että on tullut tuota teknisessä puolessa myöskin kehitystä koko ajan lisää, että se on vaan koko ajan niin kuin hiotunut tuosta toi penkkaaminen. Ja kyllä se nyt, jos tuossa sivuttiin henkilökohtaista ennätystä, niin se kieli siitä, että tosiaan palaset loksahtaa kohdalleen tänään ja sieltä viimeisellä otetaan jo enkat sitten täysin uusiin lukemiin.
Katja Lariola seuraavana heittänyt vitosen lisää tuohon seuraavaan nostoon. Sitten siellä on 7-5 tangossa. Ja tällä säilytään tuossa kolmannella sijalla. Tässä vaiheessa kilpailua. Nythän ei vielä mikään ole varmaa suuntaan eikä toiseen, mutta jos jokin on varmaa, niin ainakin se, että Katja nähdään tässä mitalitaistelussa mukana ennakkoasetelmien perusteella hän olisi suosikki tuohon pronssille. Mutta nyt sieltä otetaan 7-5 käsille ja paukutetaan se ylös sieltä oikein mukavan näköisesti. Eihän siinä juurikaan nokka tuhissut, kun se sieltä oikein suorille käsille ja hyväksytty nosto kaikin tuomari ääni voima Katjalle sieltä. Johanna Forsström jatkaa 85 kiloa. Johannan sarja on toi 52 kiloiset. Eli siirrytään 5-2 kisaan tässä kohtaa. Siellä 85. No niin, nyt siinä ensimmäisellä kierroksella valitettavasti Johannalla jäi toi 85 välille ja siinä tapahtui juuri tämä, mistä oli puhetta tuossa aiemmin. Eli pääsi ne kyynärpäät leviämään vähän liikaa siinä vaiheessa, kun se tanko oli siinä rinnalla, niin näin ollen sitä ihan siihen oikealle raiteelle saatu sitä tankoa siinä noston tavallaan alkuvaiheessa, mutta nyt katsotaan, onko tähdet kohdillaan sitten, ja sieltä se lähtee. Ei, valitettavasti ei saa putkua sieltä rinnalta oikein siihen, että nyt ei näytä niin hyvältä Lopen voima- ja kuntotiimin nostajalle tämä tilanne, mutta on tässä vielä kuitenkin aikaa hoitaa homma kotiin. Hätä ei ole kuitenkaan tämän näköinen. Niin, Fanni Lamminen. Fanni Lammisella 85. Tässä kakkoskierroksella. Vitonen lisää verrattuna tuohon ensimmäisen kierroksen suoritukseen. Porin voimailijat 81, hänen seuransa valitettavasti 2-1 meni hylsyyn tällä kertaa. Ja siinä oli tuo molempien sivutuomareiden keltainen kortti. Se usein viittaa siihen, että siellä on nähty tuon takapuolen kanssa semmoista liikehdintää. Takapuolen pitäisi pysyä kiinni penkissä koko suorituksen ajan. Ja nyt siinä sitten oli ilmeisesti jotain tällaista pientä irtoamista sitä penkistä tapahtunut sitten tuossa äsken, mutta eiköhän Fanni saa asian korjattua sitten tuohon seuraavalle kierrokselle. Satu Pylväs jatkaa 87,5 kiloa. Oulun Power Team. Femma laitettu lisää. Satulle. Oi, ja Satu selvittää aika vahvan näköisesti kyllä tämän 87,5. Ja kaikki tuomariääni hyväksytty nosto. Ihan Rantala 92,5. Ja Hanna on tuolla 5-2. Ja siihen on laitettu 2,5 kiloa lisää ja noin sieltä tuodaan. Ja Hanna on enemmänkin penkannut, mutta
nyt pitää tietysti muistaa se, että ollaan kolmen lajin kilpailussa ja siinä tuo kova jalkakyykkysuoritus tuohon pohjalle jo verottaa osaltaan ja tämmöiset päivät on vähän rankempia kuin se pelkkä penkkikilpailu, jossa voi panostaa täysillä siihen yhteen lajiin. Ja näin me aloitetaan sitten viimeinen nostokierros tästä penkkipunneruksesta tämän ensimmäisen ryhmän osalta. Ja sen aloittaa meille Pietarsaaren voimailijoiden Lee Trang. 45 kiloa rautaa tangossa. Hänellä äsken toi 45 ei ihan ylös asti noussut, mutta nyt on vielä mahdollisuus sitten tämä paikata ja ottaa sieltä ne ylimääräiset kilot kuljeksimasta niin sanotusti. Siinä on syytä nyt sitten tsempata ja ottaa huolella raudat käsittelyyn, niin saadaan tästä vielä hyväksytty suoritus. Siinä Trang ottaa aikansa. Ja saa sieltä raudat käsille. Ja sitten mennään. Näin se lähtee ja kyllä. Kyllä nyt näytti puhtaalta suoritukselta. Katsotaan mitä tuomarit sanoo. Joo, ja kaikin tuomariääni hyväksytty nosto sieltä. Hienosti paikattu tämä tilanne. Mahtavaa. No niin, ja Tuulia Viljanen sitten jatkaa tästä Team Nordic Thunder. Siellä Hervan hauiskäännön hurjat kannustusjoukoissa. Toni Väisänen, 74 mestari, on siellä huoltojoukoissa. Ja sieltä kova yritys 6-2 puolesta, mutta valitettavasti tällä kertaa nyt ei sitten tämä nosto Tuulialta onnistunut. Tulokseksi jäi kuitenkin 60 kiloa. Ihan kelporauta joka tapauksessa tuohon penkkipunnerukseen. Sitten Bohan. 65 kiloa. Eli nyt mennään taas tuohon 4-7 takaisin. Huittisten voimailijoiden Bohan on pyytänyt tuon 6-5 nyt tähän viimeisenkin nostonsa. Se oli tuossa lastattuna jo tuohon edelliseen yritykseen, mutta valitettavasti se yritys epäonnistui. Elikkäs tässä ollaan nyt saman paikan äärellä sitten kuin kilpakumppanikin oli tuossa äskettäin. Siellä aika kapealla asennolla lähdetään hakemaan. Noin, ja sieltä otettiin. Siinä oli äsken se ongelma, että ei meinattu sitä noudattaa oikein tuomarin merkkiä muistaakseni, mutta nyt kaikki oli kunnossa ja siellä pientä voiton tanssiakin nähdään tuossa, kun nostaja poistuu tuonne taustatiloihin. Se on tärkeää, että pidetään hauskaa myös tässä nostohommassa, että kaikki ei aina ole niin ryppyotsaista ja vakavaa tässä hommassa. Mutta siellä on nyt sitten Bohan johdossa 4-7 edelleen. Pietikäinen seuraavana nostovuorossa. Roosa Pietikäinen napapiirin voimailijoista. 67,5 kiloa viimeisellä. Sinne on lykätty 2,5 kiloa lisää sitten tuohon viimeiseen yritykseen. Katsotaan, miten Roosan käy. Ja tosiaan täytyy toivoa, että tuo Roosa pystyy jatkamaan vielä sitten tuosta maasta vedosta. Ja sieltä aivan ei lähtenyt sitten rinnalta tulemaan. Joutui pysäyttämään sen vähän liian pitkäksi aikaa, kun se jäi siihen rinnalle hieman pomppimaan tuo rauta. Ei saanut sitä ihan yhtä siististi pysäytettyä kuin 6-5, joka oli niinku sellainen nosto, että se osui aivan täysin kohdalleen. Siinä ei ollut niinku mitään vikaa.
mutta 6-7,5 tosiaan tuli sitten pieni siihen noston rytmittämiseen liittyvä pikkuongelma. Mutta sitten on vielä maastaveto edessä, että katsotaan sitten, että miten siellä homma nyt pelittää, jos hän siihen sitten lähtee. Johanna Enqvist jatkaa Pietarsaaren voimailijat. Hänelläkin 67,5 on tangossa. 5-7 ollaan edelleen. No ja sieltä Jan Mestarin kannustuksella raudat saatetaan loppuasentoon ja kaikin tuomariääni hyväksytty nosto. Siinä oli tuossa työntövaiheessa voimaa siellä ojentajassa. Hanna Seppä jatkaa. No niin, ja Hanna Seppä, 70 kiloa, äsken valitettavasti tuo 70 epäonnistui, mutta nyt otetaan sitten kunnolla. Valitettavasti nosto epäonnistui, että siihen ei ihan saatu samanlaista rytmitystä ja tekniikkaa kuin tuon 6-5 kanssa oli. Että siinä oli niin kuin sitä oikeaa meininkiä, mutta toi jotenkin 70 jäi taas vähän pomppimaan siihen rinnalle. Valitettavasti tällä kertaa ei sieltä tullut ylös asti. Mutta 6-5 on siellä Sepällä kuitenkin tuloksena penkistä. Jennina Lamminpohja sitten. Jenninällä äsken epäonnistui harmittavasti tämä 70, mutta vielä on täydet chanssit tämä ottaa sitten ylös. Noin, ja sitten sieltä vielä kannustetaan, että nyt töihin, ja nyt tarkasti otettiin rintaan, ja kyllä nyt näyttää siltä, että Jenninä saa sieltä hyvän noston aikaiseksi, ja kyllä kaikki tuomarien hyväksytty suoritus Tampereen Jenninä Lammin pohjalle. Hyvin korjattu tilanne kyllä siitä edelliseltä kierrokselta. Vaikka ihan hirveän kauan ei pelissä ole Jenninä ollut mukana, niin häneltä löytyy kyllä sellaista, niin kuin sanottua tuossa aikaisemmin, niin sellaista tilanteen mukaisuutta ja joustavuutta nostajana. Ja sellainen jalostuessaan voi viedä vaikka kuinka pitkälle. Kangasjärvellä jatkaa Tiina Kangasjärvellä Kajaanin Kuohu. 72,5. Tässä hänen kolmannella yrityksellään äsken se harmittavasti epäonnistui. Mutta nyt sitten tosiaan katsotaan, että joskus tässä viimeisellä kierroksella vielä saataisiin paikattua. Ja sieltä se lähtee, mutta valitettavasti siinä hieman kääntyi taas nuo kyynärpäät turhan paljon ulos tuossa, kun tanko oli juuri sitä rinnalta päässyt irtoamaan. Niin siinä se päätyy semmoiseen epäedulliseen kulmaan se tanko, että sitä on vaikea puskea siitä enää suorille, kun siinä on sitä rautaa hieman enemmän. Olivia Kyösti jatkaa 75 kiloa hänellä tässä viimeisessä. Me ollaan tuossa 5-2 kisassa, jossa tuo nähtiin Sepän suoritus äsken. Ja Seppäkin siinä sitkeästi on kolmosena tällä hetkellä. Kyösti pitää kakkosijaa. Ja Hanna Rantala on siinä ykkös.
paikalla kilpailussa tällä hetkellä. Mutta nyt Kyöstin suoritus 75 kiloa ja sieltä taistellaan se ylös ja kyllä ei. Ai että kun se näytti siltä, että se on koko ajan tulossa, mutta ei se vaan sitten aivan noussut omilla tuo rauta. Kyllä se oli niin kuin hetken aikaa se näytti siltä, että aivan varmasti tulee kova taistelu sieltä. Ja, sisukas yritys kaiken kaikkiaan oli, mutta ei aivan riittänyt sitten sen noston aikaansaamiseksi. Lariola, eli voimakat ja sieltä sitten lavalle ja 7,5 tankoon. Siihen otettiin vielä 2,5 kilon korotus siihen 7,5 päälle. Helsingin Atleettiklubin nostajia. Ja itse nostamisen lisäksi kunnostautunut myös valmennuspuolella. Ja löytyy tästäkin kilpailusta häneltä sitten omia valmennettavia tuolta lavalta myöskin nostamasta. Mutta aivan ei tuo 7,5 tänään lähtenyt sitten. Mutta 7,5 tuloksena sitten Katjalle penkistä tänään. Ja Hans, mutta nyt sitten mitäs meillä nyt tapahtuu? Jaa, kävikö tässä nyt niin, että Olivia Kyösti sai uuden noston. Kävikö siinä niin, että varmistaja otti kiinni tangosta siinä Kyöstin nostossa ennen kuin varsinaisesti oli tarpeen ja näin ollen Olivia sai uuden nostoyrityksen, mutta näin ollen mielestäni se pitäisi ottaa tuon kierroksen loppuun. Ja, mutta niin tai näin, Johanna Forsström jatkaa Lopen voima- ja kuntatiimi ja nyt täytyy sitten Johannalle saada täältä tulos aikaiseksi. Nyt on viimeinen hetki se tulos sitten tehdä. Kaksi epäonnistunutta yritystä penkkipunneruksessa pohjalla, eli nyt se täytyy sitten, nyt jos koskaan on sen aika, ja sieltä ei. Valitettavasti tällä kertaa kävi niin, että Johannalle ei tulosta näistä kilpailuista saatu aikaiseksi. Aina välillä käy näin, että ilman tulosta jäädään kilpailussa. Se on harmittavaa, mutta se mahdollisuus on olemassa tässä lajissa aina ja sen takia tuo korotusten ja aloituspainojen valikointi on niin tärkeää, että saadaan nostajalle ensin tulos aikaiseksi ja sen jälkeen lähdetään nostamaan niitä isompia rautoja. Sen tärkeyttä ei voi korostaa tarpeeksi. Panni Lamminen jatkaa 85 kiloa. Äskeinen yritys tästä raudasta myöskin epäonnistui Fannilta, mutta nyt sitten katsotaan, miten Porin voimailijoiden lahja voimanostolle selvittää sen ja kyllä näyttää hyvältä. Mitä sanoo? Ei, valitettavasti sama tuomio kuin äsken. Siellä takamus todennäköisesti teki jotain. No niin, ja sitten Satu Pylväs, Oulun Power Team, 90 kiloa. Kaksi ja puoli kiloa laitettu lisää siihen edelliseen verrattuna, ja Satu on tähän mennessä tehnyt pelkästään puhdasta sarjaa. Ja näin se kuuluukin, kun järjestävän seuran nostajana täällä kotikisoissa ollaan, niin siinä ei auta mikään muu kuin tehdä pelkkiä puhtaita suorituksia. Ja siinä otettiin pientä resettiä nyt sitten. Tässä näytti olevan virhelastaus. Joo, siinä oli liian
Oliko niin, että oli liian vähän rautaa äsken? Kyllä vaan, nyt siinä näyttää olevan riittävä ja oikeellinen määrä rautaa, 90 kiloa, ja sieltä sitten Satu lähtee ottamaan. Noin, ja raudat otetaan rinnalle, ja ei, valitettavasti tällä kertaa sieltä syntynyt nostoa. Aikaisena alkuvaiheessa jäi siihen rinnan tuntumaan. Mutta se oli ensimmäinen epäonnistunut nosto vasta sitten Satulle tästä kilpailusta, että aika hyvin pyyhkii nyt kuitenkin. Näin yleisesti ottaen Hanna Rantala. Hanna Rantala on jatkanut kyllä ihan samantyyppisellä linjalla tähän mennessä, että siellä on ihan pelkkää valkoista lamppua syttynyt Hannalle tässä kilpailussa, että on kyseessä nyt kuitenkin tämmöinen niin kuin meidän eliittitason nostaja, niin mitäs muutakaan siinä nyt voisi odottaa, mutta kuitenkin siistiä suorittamista ja homma on mennyt niin kuin nappiin tähän mennessä. 95 kiloa viimeisessä penkissä. Siinä on laitettu 2,5 kiloa lisää ja sieltä se tuodaan. Ei valitettavasti tällä kertaa nyt kuitenkaan ihan noissa kyytiin. Hannalla on toi penkkipunnerus on kuitenkin tämmöinen niin kuin bravuurilaji. Ja tässä kohtaa täytyy muistaa, että vaikka Hanna on penkannut isompiakin rautoja, niin tässä on kyseessä kolmen lajin kilpailu, ja tässä on oma rasitteensa tulee tuosta jalkakyykystäkin. Jalkakyykky kuitenkin rasittaa myös yläkehoa, rasittaa koko kehoa kokonaisvaltaisesti, kun otetaan niitä kovia kyykkyjä. Olivia Kyösti sitten Kankaanpää voimailijoista, 75 kiloa. Ja kyllä vaan, nyt tässä Olivia sai ylimääräisen noston ihan vaan sen takia, että siinä ilmeisesti varmistaja otti liian pikaisesti kiinni sitä tangosta sen edellisellä nostolla, ja sieltä se lähtee. Ei, nyt valitettavasti ei voimat riittänyt enää tämän tuomiseen ylös, se oli niin harmittava kun se kuitenkin se nosto olisi tullut omin avuin ylös asti siinä oikeassa kolmannessa nostossa. Niin, ja kotiyleisöllekin tervetuloa seuraamaan sitten tätä viimeistä kilpailuosuutta tästä klassisen voimanoston SM-kilpailuiden 2020 kilpailusta tästä perjantailta, ja siellä ensimmäinen maastonostosuoritus sitten Leet Rang, ja 90 kiloa nosto hyväksyttiin. Trang tuli avaamaan pelin sieltä 90, ja nyt seurataan tätä 47 kiloisten kamppailua. Sitten siellä on Leetran ja Bohan siinä ottanut jo Ronskin kaulan siihen mestaruuteen. Sitten Johanna Enqvist. Nyt siirrytään tähän 5-7 kisaan sitten. Johanna aloittaa 9-5 tämän maastonosto-osuutensa. Sieltä haetaan asento kuntoon ja noin nousee rauta. Huolellinen ja helppo nosto, 95 kiloa siellä kirjoissa.
hyväksytty suoritus. Tuulia Viljanen 112,5 ja nyt mennään 5-2 sitten. TNT-nostajia on Tuulia. Sitten 12,5 ekassa yrityksessä rautaa. Ja tanko on Tuulialle lastattu valmiiksi. Viiskakkosesta valitettavasti Johanna Forström jäi jo pois, kun ei tuota tulosta tuossa penkissä, mutta kaikki siellä on edelleen jäljellä. 5 nostajaa. Uudella tosiaan 112,5 siellä kirjoissa ja nyt sitten Hanbo Huivusta, Huittisten voimailijoiden nostaja. Ja hän on nyt sitten jälleen taas tuolla 47-kiloisissa. Pitää tuota kärki sijaa tällä hetkellä hallussaan. Tämän noston jäljiltä siis. Kyllä, Harvo hyppäsi siihen kärkeen tuolla nostolla 4-7. Jennina Lamminpohja jatkaa Tampereen voimanosteista. Jennina on mukana tuossa 5-7 kilpailussa sitten taas puolestaan. Tässä on 3 painoluokkaa, käydään läpi samanaikaisesti tässä nostoryhmässä. Siellä on 47 kiloset, 52 kiloset ja 57 kiloset. Jennina Lamminpohja, Tampereen voimanosteet. Ja 132,5 Jänninalla aloituksena tässä maastonostossa. Se on ihan hyvä aloitusrauta. Ja hyvin nousee. Kaikin työmäriäni hyväksytty suoritus Jänninalle, Tampereen nostajalle sinne. Hanna Rantala, viime vuoden mestari, sitten astuu areenalle ja 135 kiloa lastataan hänelle avausnostoa varten 52-kiloisessa. Ja Like on hänen seuransa. Ja tällä tosiaan helpolla nostolla hypätään sinne kärkipaikalle tässä. Roosa Pietkäinen jatkaa 5-7 puolella sitten 103,5. Napapiirivoimailijoiden nostoja Pietkäinen. Nyt on lähtenyt sitten kuitenkin tähän maastavetohommaan niin sanotusti tosi mielellä, vaikka siinä jalkakyykyssä harmittava takaisku tulikin siellä pientä tällaista ilmeisesti toiseen jalkaan liittyvää kremppailua ilmeni tämän kyykyn jäljiltä. Sieltä puhtaasti selvitetään tämä 103,5. Ja vielä näyttää
ehkä hieman varovaiselta tuo kuulu, mutta ei pahasti, että kyllä siinä suuria kikkiä varmaan kanolle, että täytyy toivoa, että noissa isommissa raudoissa sitten pysyy tavallaan kohtuuden rajoissa sitten, että pystyy suorittamaan kunnolla tämän maastonoston. Panni Lamminen 103.5, Pori Voimalia 81. Porissa hallitaan toi kyykkyhomma, siellä oli Pannilla kovimmat raudat selvästi tässä ryhmässä, ja nyt maastonostossakin selvitettiin törkeän kevyesti toi 103.5. Kahta sanaa. Sanaakaan, ja kärki kappaluissa 5-7 kärjessä. Olivia Kyösti jatkaa sitten puolestaan taas tuolla 5-2 puolella. Oli vielä 140 aloituksessa. Ja tällä hypätään tuohon prognoosin perusteella tuohon kakkossijalle. Näin on näppäinyt, että Olivia sen veti. Veti ylös kyllästi. Kangasjärvellä. Järvellä Kajani kuohusta 145 kiloa sitten seuraavana. Ja 5-2 ollaan nyt sitten edelleen. Tällä hypätään sitten tuohon neljännelle sijalle. No niin, sitten Varjola 147,5. Eli jatekuti. Varjola. Tässä tosiaan nyt vielä maastonoston ensimmäisellä kierroksella mitään ei ole kiveä kirjoitettu, eli mitä tahansa voi vielä tapahtua. Tässä edetään nyt tätä jännittävintä mahdollista vaihetta näissä kilpailuissa. Voimakatja, Katja Lariola sitten lavalla 147,5. Kauniisti nousee rauta. Ja nousto hyväksyttiin kaikin tuomariäänin siinä mielessä. Tuomaritkin hämmentyä, kun nousi niin herkästi raudat ylös, niin ei meinannut tuomiokaan ihan sieltä apteekin hyllyltä tulla niin sanotusti. Hanna Seppä jatkaa 152,5 voimilla sieltä sitten tuossa 5-2 puolella. Huittisten voimailijoiden Seppä tulee suorittamaan kevyesti tuon 105,2 puolen aloituksen. Sillä sitten siellä kärjen tuntumassa ollaan. Eli pompataan niin sanotusti sinne kolmossijalle näissä tavallaan ennakkoasetelmissa nyt tämän kilpailun osalta. Siinä on aineksia vielä vaikka minkälaiseen. Se on sekka kova venymää ja kova vetäjä, vetokonetyyppi. Ja nyt sitten Satu Pylväs. Oulun Power Team järjestävän seuran nostaja 5-7, hurja 165 kiloa hänellä aloituksena. Satu on kyllä kova vetämään. Hyvä Satu, hieno! Tämä on varmasti vielä
kovaa rumua tänään. Tässä tulee jännittävä nyt sitten 5-7, kun tasapäin juoksut tai miten sanotaan, niin tämä 5-7. Kovaa rumua vielä tänään. Siinä nyt sitten. Satulta luvassa. Äsken luota poistunut Satu. Aika poista siellä mennään. Hypätään Fannin ohitte. Fanni ohitte, hypätään ja sitten meillä lähteekin käyntiin. Lukaan toinen nostokierros. Näyttää siltä, että tästä tulee mielenkiintoinen sen meille avaa. Kuntamitalin taisto ja sitten tässä 4-7. Siinä oli ensimmäisessä nostossa 90 ja nyt sitten Rantalavisoja, mutta vielä käydään sitten siellä. Kuntamitalin lisää tähän toiselle kierrokselle. Kaikki kilot pois ja sieltä se tulee ylös asti 95. Kaihin tuomari ääni hyväksytty suoritus. Hienoa. Sieltä Pietasaaren voimailijoiden. Se oli ihan oma ennätys. Trangle. Hakee vielä omat ennätykset pois. Johan Enqvist. Sitten seuraavana. Tanko Valmissa nyt tulee sitten Johan Enqvist. Pietasaaren voimailijoista myöskin. Ja 105 kiloa hänellä rautaa tangossa. Ja 5-7 puolella tässä vaiheessa ollaan. Enqvist 105 ja hänen ennätys on 115 vastanostossa Pietasaaren voimailijoille. Noin ja kymppi tähän päälle lisää, niin ja näin niin ollaan Enqvistin ennätysjuoksussa, niin tämän 105 perusteella näyttää siltä, että varmaan saattaa uusi henkilökohtainen ennätys sieltä syntyä vielä tässä kilpailussa. Tuulia Viljanen jatkaa sitten 5-2 puolella. Team Nordic Thunderin nostaja Tuulia Viljanen on laittanut 7,5 kiloa lisää tankoon rautaa sitten kevyen 112,5 kilon suorituksensa jälkeen. Ja sieltä viimeisiä ohjeistuksia. Hervana hauiskäännön hurilta, jotka siellä kannustusjoukoissa häärivät. Ai, ja nyt lähti jotenkin se asento hajoamaan siinä kesken noston. Ei pitänyt se paketti ihan täysin siinä, kun tuotiin sitä tankoa polven ylitten. Ei totellut ihan kroppia siinä täysin, mutta eipä ole hätä tämän näköinen. Siinä on vielä yksi kierros jäljellä. Aikaa ottaa raudat hyväksytysti ylös. Hanbo sitten voittisten voimailijoista 4-7 puolella tällä hetkellä varma mestari. ...135 kiloa hurja rauta kyllä tuonne 47 kilon painoluokkaan ja sieltä otetaan pieni horjahdus ehkä siinä eteenpäin, mutta katsotaan. Tuomarit sanoo ja siellä ryhdyttiin juhlimaan jo ennen kuin tuomio on julkistettu, mutta kyllä se tuomari ääni 2-1 hyväksyttiin tämä nosto. Siinä toinen sivutuomari tuomitsi reisikannatuksesta, kun siinä tuli se pieni horjahdus ja sen korjaaminen. Se näytti ensin hieman siltä, että lähtee kannattelemaan reisillä, mutta mielestäni tuomio oli kyllä oikea, että siinä ei varsinaista reisikannatusta mielestäni näkynyt. Tietenkin tuomarit tuossa ovat lähempänä ja sielläkin toinen sivutuomari näkee paremmin tämän tilanteen kuin minä täältä, mutta
mutta siltä se minun mielestäni tästä kulmasta näytti, että siellä ei sitä varsinaista reisikannatusta ilmennyt. Jenniina Lamminpohja Tampereen voimanostajista sitten 140 kiloa. Ja hyvältä näyttää, katsotaas mitä tuomarit sanoo. Kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus Jenniinalle, kun siellä Tampereelle menee 140 hyväksytysti. Hanna Rantala. Siirtää tuohon 5-2. Äsken Jenniina nosteli 5-7, nyt 5-2 sitten Hanna Rantala. Like. Hänellä 104,5 tässä toisessa. Toisella kierroksella. 7,5 kiloa laitettu lisää ja kyllä se nätisti nousee. Perinteinen vetotekniikka käytössä. Aika paljon näkee tuossa kyseisessä painoluokassa sumo-vetoa ja ylipäätään muutamissa kevyemmissä, mutta Hanna on päättynyt vetää ihan ulkokautta tällä perinteisellä maastavasta tyylillä, ja sehän näyttää myöskin Hannalta luonnistuvan oikein mallikkaasti. Roosa Pietikäinen, 145 kiloa napapiirivoimailijoista. Tämä onko valmis? Laitettu lisää Roosallekin rautaa. Äsken näytti sujuvan ihan hyvin tuon 135 kanssa tuo maastanosto. Katsotaan nyt, mitä toi kymppi lisää siinä sitten sanoo. Roosa näyttää suosivan tässä maastonostossa sormilukkotekniikkaa. Se onkin hyvä, jos sormet on sen mittaiset, että sen saa luontevasti otettua, niin se on kyllä sellainen ote, jolla se tanko pysyy napeissa myöskin. Ja kaunista katseltavaa. Kaikin tuomariääni hyväksytty. Siellä kirjoissa. Näyttää siltä, että ei ihmeempiä, ainakaan niin kuin lamauttavia kipuja jalassa ole Roosallakaan, vaikka jalkakyykyssä jotain pientä siellä tapahtui. Fanni Lamminen sitten, 145 kiloa hänelläkin tässä toisen yrityksen vedossa rautaa. Panni on Porin lahja kyykylle, kuten siellä toi Tero ja kumppanit sanoivat siinä ennakkoasetelma podcastissa. Ja kyllä se vetokin kulkee, niin kuin tuosta näkyy, niin kyllä se 145-kulkee. Oli vielä kyösti 5-2-toisessa. Kankaapäin voimallinen Olivia on nyt siellä kakkossijalla tällä hetkellä näissä asetelmissa tässä toisella nostokierroksella. Ja siinä Olivia on kiinni hopeassa kyllä, mutta katsotaan nyt miten tässä sitten vielä käypi. 2-1. Hyväksyttiin. Tiina Kannasjärvelä 150. Siinä tuo tiedä mistä tuo keskimmäinen punainen lamppu syttyi. Tietenkin voi olla, että siinä oli tuo alaspäin suuntautuva liike, mutta siinä ei ollut mitään värikoodia tuossa hylkäyksen syytä esittämässä. Kannasjärvelä. Seuraavana kuitenkin Tiina Kangasjärvelä, Kajaanin Kuohu, 150. Ja Tiina on kanssa tuossa 52 kiloisissa. Jota oikein mallikkaasti rauta. Hyväksy pystyy hän ja nelossijalla sitten. Sitten tulee Katja Varjola 155. Nelossijalla. Hanna Seppä on siellä kyllä parikymmentä kiloa. Pitää kaulaa
se saattaa olla pikkusen venymiskyvyllä. Ja varsinkin tässä vielä, kun mennään eteenpäin näissä raudoissa, kun ollaan toisella kierroksella vasta. Katja Larjola sitten, voimakatja 105.5 toisen kierroksen painona. Helsingin Atleettiklubi. Katjalla on kyllä sellaista malttia näissä nostoissa, että ei ole sellaista turhaa hönkyilyä, ja jos tulee joku pieni hidastuminen kesken nostoa, niin sen ei anneta häiritä, vaan otetaan raudat aina loppuun asti. Sellaista malttia ja sitkeyttä noissa nostoissa on, ja toi oli nyt muutenkin helpon näköinen vielä toi 105.5 tuossa. Ja Katja on 5.7 sitten, ja hän on siinä nyt olemassa. Paikalla tässä toisella kierroksella Seppä. Hanna Seppä sitten huittisten voimailijoista. Ja siinä ei ehdi kissaakaan sanoa, kun Hanna tulee jo lavalle ja ottaa raudasta kiinni ja vetää sen ylös 160 kiloa. On siellä kirjoissa voitettu kanta. Mahtavaa huittisten voimailijoiden Seppä ottaa sieltä omiaan pois ja hän on siinä. Nyt kolmos siellä tuossa 5-2 kamppailussa. Sitten mennään taas 5-7 Pylväs. Oulun Power Teamin oma nostaja Satu Pylväs siellä. Siellä hyökkää niin kuin tuossa ensimmäisten jalkakyppien aikana kuvailtiin, että sieltä Satu tulee tässä vedossa ja vahvasti. Ja niinhän sitä sanotaan. Vanhan liiton miehet sanoo, että veto ratkaisee, ja näin se todella on. Saatoksi puoli kiloa alle Suomen ennätyksen yhteistuloksessa. Niin, tässä ollaan lähellä yhteistuloksen Suomen ennätystäkin. Tässä ollaan 2,5 kiloa alla, ja nyt sitten paukutellaan sitä 7,5 täältä ylös. Ja sieltä se otetaan, ja oli paremman näköinen kuin se ensimmäinen. Ehdottomasti paremman näköinen nosto kuin se avauskierroksen veto. Kaikki tuomariääni hyväksytty suoritus Satu Pylväs 107,5. Ja vielä on yksi nostokierros jäljellä. Melkoinen näytelmä kyllä, täytyy sanoa. Sitten Trang Lee aloittaa meille viimeisen kierroksen maastanostossa. Tämän ensimmäisen ryhmän osalta. Ja sinne on lastautettu tasan ja tarkkaan pyöreät 100 kiloa. Ja sieltä Trang vielä ottaa omiaan pois. Kuitenkin tässä 4.7. Hanvo on jo ottanut mestaruuden kuitenkin. Kävi miten kävi, niin Trang Leella on varma hopea sija sitten tästä 47 kilon painoluokasta. 100 kiloa. Ja tämä on kolastettu Leelle valmiiksi. Sieltä vielä Pietarsaaren voimailijoiden nostaja tulee suorittamaan viimeisen vetonsa. Ja hänkin tosiaan vetää tällä kapealla nostoasennolla, joka on hieman harvinaisempi näissä kevyemmissä painoluokissa kuin sitten tämä suunta. Sieltä saadaan hyvin jalkaa alle, ja mielestäni ei näyttänyt miltään kannatukseltakaan, että kyllä sieltä pitäisi kaikkiaan hyväksytty suoritus. Siinä toinen sivutuomari oli sitä mieltä, että kannatusta olisi tapahtunut, mutta ei kuitenkaan. Sitten enemmistön äänellä saatiin sieltä hyväksytty nosto. Johanna Engqvist jatkaa sitten. Hän on myös Pietarsaaren voimailijoiden nostaja. Ja on tässä 5-7. Päätään tässä vaiheessa hetkeksi. Edustaja. Engqvist ei tuosta uudelleen tosiaan, nyt menee ylös eikä alas, käy tässä miten tahansa. Tanko valmis. No niin, ja Johanna päästetään sitten irti vielä fiilistelemään tämä viimeinen maastavetosuoritus sieltä pois.
Ja sitten asti. Sitten tulee tuomarijäljimmäisuus. Tässä vaiheessa tiedoksi kaikille naisnostajille, että nyt nostaa ja nostaa seuraavassa kirjassa, että kun seuraava on vaan nostanut, niin kaikki nostajat, myös mitalistit, muutkin kuin mitalistit, koko tuottajana. Me Tuuli ja Viljanen sitten tällä viimeisellä maastavalla kierroksella. Siellä on suunnitelmia epäonnistui tuossa edellisellä kierroksella. Siinä vähän se paketti pääsi leviämään siinä, kun täysin tanko oli saatu siitä polven ylitte, mutta kuitenkin nyt lähdetään hakemaan sitä sitten uudelleen. Ja nyt vaan sitten täytyy pystyä pitämään paketti tiukkana loppuun asti, niin saadaan rauta hyväksytysti ylös. Tuulia on TNT-nostajia. Hervana hauiskäynyt porukka siinä taustalla. Ja sieltä lähdetään ottamaan sitten. Ja nyt vaan pitää tiukkana loppuun asti. Noin, se tulee ylös. Mitä sanoo tuomarit? Valitettavasti 2-1. Tuli. Ainakin kannatuksesta löysi sieltä päätuomari mainittavaa. Ja sitten Han Vo vielä viimeiselle nostolleen. Ja nyt palataan tähän 4-7. Siellä Han Vo vielä ottaa viimeiset 2,5 kiloa pois ja sitten todetaan kilpailu 4-7 osalta päättyneeksi ja siellä Han Vo on mustantalisti ja rannee nopealla. 15 kiloa yhteistulos ennätys onnistuneen nostolla. Ja tässä vaiheessa sitten, jos tämä tulee ylös, niin tehnyt jo oman yhteistyösennätyksen käsin sitten 15 kilolla rikki tässä. Että se on aika kova suoritus kyllä vielä sitten mestaruuden lisäksi. No aivan ei riittänyt motivaatio nyt sitten tänään kuitenkaan vetää tuota ylös asti, kun siinä on mestaruuskin on jo itselle otettu hyvissä ajoin tuossa. Ja pitkä päivä aivan muutenkin, niin enää ei riittänyt puhtia aivan tähän. No niin, mutta sitten Jennina Lamminpohja Tampereen voimanostajista seuraavana vuorossa. 145 kiloa hänellä viimeisessä nostossa rautaa tangossa. Lamminpohja, Tampereen voimanostajat. Lamminpohja on tällä hetkellä siellä viidennellä sijalla ja tämä ei varsinaisesti sijoitusta enää personal trainer muuta. Sekä ratsastuksen ohjaaja 27-vuotias. Oman 4-vuotiaan ponin omistaja. 145 vielä sieltä pois. Kai Virtanen valmentaja luokaa. Siellä Kai Virtanen Tampereen voimanostajista häärii taustalla valmentajana ja huoltajana. Ja noin, sieltä lähdetään oikaisemaan. Maltilla vaan oikaisee. Noin, hyvä. Nyt se on siellä suorilla. Katsotaan, mitä tuomarit sitten sanovat. Tulkitaanko tuohon kannatus? Kyllä. Me tulkittiin reisi kannatukseksi. Se hieman näyttikin kyllä, että reisiä käytettiin tuohon kannattelemiseen siinä vaiheessa, kun sitä lantiota työnnettiin eteen. Tuossa aina reisikannatuksen ehkäisemiseksi semmoinen niin kuin vahva keskivartalopito on tärkeää. Tanko saa tulla reisiin pitkin, mutta sitä ei saa kannatella reisillä. Toisin kuin tällaisessa vahvamiestyyppisessä maastanostossa. Matti Rantala sitten seuraavana vuorossa 150 kiloa hänellä tuossa kierroksella. Ja nyt eletään 5-2 kisaa. Sitten Hanna edustaa Like seuraa hän tässä 5-2 johtoasemissa. Ja
sieltä se 150 kiloa paukahtaa ja hän komeasti kohtaa vielä Hanna onnistuneen kilpailun päätteeksi. Siinä sitten sieltä ja no niin, nyt katsotaan ottaa mestaruutensa. Onnistuneesti. Ja sitten valmistautuu Pietikäinen. No niin, Olivia Kyösti ja Hanna Seppä käyvät kilpailua vielä tästä popean sijasta tässä vaiheessa. Sitten Olivia Kyösti, Seppä, Tanko Valmis käyvät sitten kymmenestä mitalla. Seppä on vastannut sinne sen verran tuohon viimeiseen sitten, että hän hyökkäisi tuolta Olivian ohi. Olivia luottaa itsensä sen verran, että tällä 2,5 kilon korotuksella hän onnistuisi pitämään itsensä siinä hopea sijalla. No niin, nyt sitten. Mutta tämä joka tapauksessa nyt tarvitaan kyllä tämä viimeiset 2,5 kiloa sieltä noin. Hyvä. Valmistautuu. Oh, ja siinä oli kyllä sellainen asia, joka näytti niin sanotusti tasarahalta. 150 on siellä kirjoissa myös Kyöstillä hienosti. Janosti Kankaanpää voimailijoiden nostajalle tuli sieltä sitten tasaraasta 50. Roosa Pietikäinen lähtee myöskin 150 kiloa, mutta tuolla 5-7 puolella. Tällä nostolla Roosa säilyy, kun se on ollut vitonen lisää. Tanko Valmis! Se on varmasti ihan hyvä korotus edellisen noston perusteella. Ja oikein hyvä tulos, jos Roosa tämän saa täältä vielä vedettyä kyllä pienten takaiskujen jälkeen. Ja sieltä Roosa saa sitten niin sanotusti koukut kiinni. Sormilukon kiristettyä ja sitten lähtee vetämään, ei aivan lähde irtoamaan Roosa Latviasta tänään. Siinä saattaa tuo, jos jalassa jotain pientä vammaa on, niin saattaa estää sen nimenomaan sen irroitusvaiheen. Jos se ei tarkoiseen Latviasta irtoa, niin sitten sitä on vähän vaikea vetää ylös. Haasti Kangasjärvellä seuraavana. Hänkin on siihen 2,5 laittanut tuohon viimeiseen lisää. Tällä Tiina säilyy neljännellä sijalla tässä 5-2 kilpailussa. Ja aivan ei lähtenyt tällä kertaa tuohon. Panni Lamminen sitten vuorossa. No niin, sitten 5-7 ja eletään 5-7 kisaa tässä vaiheessa sitten. Ykköstilaa tällä hetkellä pitävä Ylväs. No niin, nyt täällä on sitten vähän, miten tässä niin, käy nyt sitten tässä kultataistossa. Jos tämä nyt Panni Lamminen. Mikäli tämän saa ylös, niin... Sama tuo, mikä Ylös on pyytänyt, kun 375, se riittää. Joo, siellä on vielä tuota Ylös. Mutta katsotaan nyt, mikä Lamminen tässä nyt sitten. Tanko Valmis. Panni. Ja Valmi on Valmi! No niin, nyt sitten Valmi. Tuosta vielä tuosta kuntasi. Niin mutta tämä Panni tarvitsee kyllä, jos mikäli hän mielii siihen korkeimmalle korottajalle, mutta nyt ei aivan tällä kertaa. Katja Larjola seuraavana voima, Katja. 362 ja kolmannella sijalla tällä nostolla. Eli vitonen lisää tuohon edelliseen tasaisin korotuksin ylöspäin ja tasaraha 160. Ja Larjola aletaanko valmiina? Larjola.
sen poikkeilla jää omasta henkilökohtaisesta tietoiseksi maastonosto sivua hänen omaa parastaan. Hyvä päivä on Katjalla. Maastonostossa sivutaan omaa henkilökohtaista ennätystä nyt sitten ja niin kuin tuossa sanottiin aikaisemmin, niin Katja ei ole tapana hyllyillä tuossa nostoissa, että mikäli tuntuu siltä, että se rauta hieman painaa tai liikkuu vähän hitaasti, niin kuitenkin se nosto katsotaan loppuun asti ja se on niin tärkeä taito kuin vain olla ja voi tässä lajissa, että pystyy ottamaan, pystyy venymään ja pystyy ottamaan niitä nostoja nimenomaan loppuun asti. Vaikka niissä tuntuisi pientä sellaista painavuutta tai hidastumista jossain vaiheessa olevan. Ja siellä nähtiinkin hieno suoritus. Ja sitten, no niin, Seppä. 5-3 sitten. Arma Seppä lähtee hakemaan uutta Suomeen ennen tulosta. Nyt se poikainen Seppä on kyljetty kunnossa ja tällähän hyppää myöskin itse Olivia Kuusti moni tuonne kakkosijalle. Tässä 5-2 ja nyt on sitten näytön paikka Hanna. Nyt täytyy vetää sitten ylös asti se. Vedä! Harmittavasti siihen polven kohdalle jäi. Hannalla on sellainen tyyli, että hän tuppaa hyökkäämään tuon tangon kimppuun tuolla lailla. En tiedä, että jos sitä lähestymistapaa muuttaisi jonkun verran, niin voisiko siitä olla jotain hyötyä, mutta se on toisaalta vaan tuo Hannan tyyli, että hän hyökkää sen tangon kimppuun ja pistää koukku kiinni ja lähtee vaan rykäsemään sitä ylös. Hyvä yritys oli kuitenkin ja näytti kyllä loppuun asti siitä, että voi tulla ylös asti. Satu Kylmäs sitten Oulun Power Team. Nyt sitten puolestaan 5-7 lähtee hakemaan Suomen ennätystä. Sekä maastavedossa että yhteistuloksessa lähtee rikkomaan nyt sitten Suomen ennätystä. Oulun Power Teamin nostaja nyt sitten kotikisoissa tässä tekemässä uusia Suomen ennätyksiä sekä maastonostoon että yhteistulokseen. Täällä on paikan päällä tunnelma katossa ja yleisö kannustaa villisti Satua. Mä lähtee hakemaan näitä uusia ennätyslukemia sitten itselleen ja vielä sementoi sitä paikkaansa tässä 5-7 kärkiasemassa ja selvästi hän nauttii tästä tunnelmasta, joka täällä kisahallissa tällä hetkellä vallitsee. Ja sieltä tulee, kyllä paranee koko ajan vaan noin vedot, sieltä olisi vielä vähän enemmänkin voinut tulla ja kyllä, siellä on uusi Suomen ennätys syntynyt maastonostossa ja yhteistuloksessa. Satu Kylmäs ottaa omansa pois, 177 kiloa viimeisellä vielä ylös ja mahtavasti otti voiton siellä sitten 5-7.